Saimaallahan taitaa aina olla hyvä ilma. Saimaalla on aina hyvä ilma, kyllä. Kyllä, ja kyllä siellä on itsekin viimekin kesällä. Päiviä kokeroiskus tuossa Lappeenrannan ja Savonlinnan välillä. Kyllä se niinku henkiä täytyy haukkua, kyllä se on niin ja maisema siellä. Iskelmä Kotka. Paikallismakasiin. Kahdesti päivässä. 13.30 ja 17.30. Lisätietoja. Iskelma.fi kautta paikallista. Pitkän kuuman tapahtuman kesän avaa Vaakuna piknik Oulun keskustasta. Kesäkuun ensimmäisenä viikonloppuna lavalle nousee Kiljumassa. Kaija K. Karjalainen. Kaijalainen Kotka. Sinne kolmen kaakko lounaaseen. Kato, pitää joka kerta rakennetä nää. Eli vaikuttaa siltä, että pääkaupunkiseudulla ei niinkään jytise tänään, mutta se nyt jää nähtäväksi. Tutka on tutka, ukkostutka ja ennuste on ennuste. Että. Niin, kyllä se huomaa, että ainakin tulee. Sen huomaa siinä vaiheessa, kun tukka kastuu. Значит, считай, что это было, а?